Huomenta. Huomenta. Ootsä nukkunut ollenkaan? En mä saanut unta, kun mä mietin, että missä se aamu oikein on. Jos siinä on sattunut jotain. Kyllä aamu pärjää. Pitiks mun haastaa Riitaa sen kanssa? Entä jos ei se tule kotiin enää ollenkaan? No kyllä sä tunnet aamun. Se kiukuttelee aikansa, sit se tuntee itsensä joskin marttyyriksi. Sit se kyllästyy siihen, että se kipittää takas kotiin. Toivottavasti sä oot oikeassa. Aamulla ei ole vieläkään kännykkä päällä. Että tekää siitä kuulu mitään. Ei mitään. Mä en tajua, mitä se taas pelleilee. Ehkä se on tosissaan suuttunut meille ja päättänyt vähän kostaa. Se on taas mennyt johonkin retkelle majaa tai jotain. Tätä mä oon yrittänyt just mutsille sanoa. Se on ollut jo 2 päivää pois. Kyllä se vaan naureskelee, kun kaikki hermoilee sen perään. Söisit nyt ees vähän. Mä en pysty. Mitä mä oon tehnyt väärin? Älä nyt ala itseä syyttelemään. Mustahan tää tilanne johtuu. No älä nyt ajattele noin. Aamu on sellainen tuittupää ollut aina. Aamu on pohjimmiltaan ihan fiksu tyttö. No se on kyllä totta. Meidän täytyy nyt vaan luottaa Aamuun. Kyllä se sieltä takaisin tulee, kunhan se on vähän aikaa sulatellut tätä tilannetta. Jaana Nieminen. Haloo? Haloo? Onko se aamu? Pakko olla. Miksi se sanonut mitään? Nythän me ainakin tiedetään, että tyttö on elossa. Sekö riittää sulle? Enhän mä sitä tarkoittanut. Tajuuks sä ollenkaan, miten herkkiä asioita tommoset seurustelukuviot on nuorelle tytölle? Puhut sä nyt Kenistä vai? No muun muassa. Oliks meidän ihan pakko puuttua siihen asiaan? Tai siis oliko minun? Sinä sen sanoit, en minä. Mä oon kyllä edelleenkin sitä mieltä, että mä toimin vaan aamun parhaaksi.
Olisiko me tehdä tämä haastattelu vasta aamulla? Mä oon ihan poikki. Se on ollut kyllä tapana tehdä alta pois heti sisääntulon jälkeen. Voisit se joustaa tämän kerran, mulla on ollut aika rankka päivä. No ehditähän me se aamullakin tehdä. Mut sun nimen mä kyllä kuulisin mielelläni. Mä oon... Inka. Mites Inka? Maistuisko sulle iltapala? Moi. Kiitti, kun jaksoit tulla. Joo, totta kai. Olpahan kerrankin ylhäällä ne Ulla. Mistä sä tuut? Tuolta vaan. No on siellä ruokaa ja sänky. Mut automaatti nielas mun kortin. Eli mulla ei ole yhtään rahaa enää. Mä voin koittaa kysyä, jos joku lainais. Kiitti. Mä maksan heti takas, kun mä pystyn. No, mites tänne kuuluu? Onks äiti ja Teemu unohtanut ihan kokonaan, että mä oon olemassa? Ei tietenkään. Teemu ainakin jätti sua joka paikasta. Voisit sä jo kotiinkin mennä. Loppuis noin rahahuolet. Ai kun Ismo asuu siellä. En mene. Se on ihan ok mesta. Mä ainakaan siellä ei kysellä liikoja. Mut joudut sä nukkuu jättikin spurkuja ja huumehörhöjen keskellä. No en. Siellä on tavallisia ihmisiä, samaikäisiä kuin mä. Sitä paitsi mun huoneessa ei tällä hetkellä ole ketään muuta kuin... Mikä toi oli? Ja voitko käydä katsoa, mikä se oli? Moi, Inka. Oletpa sä aikaisin liikkeelle. Joo, Ulla pyysi hakea yhden jutun. Mitäs sä teet täällä näin aikaisin? Mä unohdin tän tuonne pesuhuoneeseen eilen. Ei oikein pysy ajatukset kasassa. Aamusta ei vieläkään kuulunut mitään. Voitko sä kuvitella? Joo. Jos sä vaan kuulet siitä mitään, niin ilmoitatko ihan heti mulle? Totta kai. Täytyy vaan rukoilla, ettei sille ole sattunut mitään. Tässä olisi vielä nää, jos sä ehdit laittaa. Kiitti. Ei mun ollut tarkoitus sua syytellä. Itsehän mä sen aamun oon kasvattanut. Ja hyvän työn oot tehnytkin. Annatko anteeksi? Tietenkin. Mutta sun pitää muistaa, että sä voit aina luottaa minuun. Kiitos, Ismo. Kyllä se aamu sieltä vielä kotiin tulee. Kunhan se huomaa, että maailma se ei olekaan niin jännittävä paikka kuin miltä kotoa katsottuna näyttää. Luuletko? Usko pois. Mitä sun muut rahaa ruinaa? Miksi pyydä Ulla ottaa sepon? No kun ei kuitenkaan antaisi. No miksi mä antaisin? Ihan tosi. Mun koko musiikillinen ura on nyt tän varassa. Ja sit sä et voi pyytää Ullalta sun suurimmat humppapanilta. Hello, kuinka tyhmä sä pidät mua? Okei. Kyse ei oo musasta. Vaan? Mä lupasin, että mä kerron. Mut sä lainaisit ihan varmasti, jos sä tietäisit, mistä on kysymys. Eli sä lainat ne eteenpäin? Tavallaan. Kiitti. Ami, hei, mun täytyy lähteä. Tän kerran. Moi,
Oi. Oot sä nyt ihan varma, että sä oot tullut takas? Olen. Minä Isma ei vaan mahuta saman katoalle. Mut kumpaa sä tälle enemmän kiusaat, Jaana vai Ismo? Ihan hyvä kysymys. Kuulit sä itsekin aamulla. Jaana on sairaan huolissaan susta. Tosin haluan valehdella sille. Mä en nyt vaan voi vielä tulla. Annat sä nyt ne rahat. Paljon tässä on? En mä saanut kuin 20. Pärjät sä sillä vähän aikaa? Joo, pärjään. Mitä sä mua karkuun juokset? Ismo ja Aanahan sä pakoilet. Onks sun mulla jotain asiaa vai ihan huvikses, kun sä mun perässä ravaat? No en todellakaan. No anna tulla sitten! Sä oot yllättävä lapsellinen. Miten sä täällä hengät? Sulla on koti ja sulla on perhe, joka välittää susta. Sä et tiedä mun perheestä yhtään. No kyllä mä nyt sen verran tiedän, että toi sun touhus on ihan naurettavaa. Tuu nyt, mä saan tästä himaa. Älä unta nää. Ei siellä kukaan musta oikeesti välitä. Isokin vaan nauttii, kun se saa komennella mua. Sä tiedät itsekin, että toi ei ole totta.